Täällä valmistaudutaan toiseen yöhön teltassa. Vaihdoin teltan paikkaa tämmöisen 70 metriä. Tässä olisi ehkä niin kuin 2 metsoon mahdollisuus taas, mutta vähän lähempää toista tai paremmalta paikkaa sille, että voi saada jonkunlaista kuvaakin. Tässä lumella on aika paljon jälkiä. Tässä se toinen, minkä näin eilen, niin tepasteli koko aamun ja tuohon siirsin teltan. Nammi on pikkusen paremmin nyt tuota telttaa, kun on tämän verran lähellä nyt tätä lintua, mitä oletan, että tulee tuohon samaan paikkaan. Ja löytyi tuommoisia hakkuutähteitä tosta. Niistä sai hyvin naamioitua. Kuvausaikat on vähän vielä paljaita, mutta eiköhän tuolla pärjätä. Ei muuta kuin telttaa ja odottelemaan illantuloa. Huomenta. Nyt on toinen yö. Toinen yö nukuttu metsojen keskellä ja tänne tuli talvi. Oikeastaan kaikki tämä, no mitä nyt tässä mätteellä näkyy, niin yöaikana on satanut tai tässä aamun mittaan. Vaikutti vähän tuohon ainakin myöhään alkosoidin, että 4:45 kuuluu ensimmäiset naputukset. Teltta on tuossa. Niin ensimmäinen metso, mikä tässä alkoi nokkaa naputtaa, niin tässä lumiläntillä. Tuon kaartuneen männyn vieressä seisoskeli. Siitä en kuvaa saanut minkäänlaista, että en viittinyt tuota kuvausakkua avata niin suurelle. Että sen verran lähellä oli tuossa, kun ei vielä kunnolla edes soinut, niin se olisi kyllä todennäköisesti mut siitä huomannut. Mut kyllä se siitä sitten kiihtyi jossain kohtaa, että varmaan 1,5 tuntia oli kyllä hiljasta, mutta sitten ennen 7 vähän alkoi hommat ja tuolla puolen telttaa. Varmaan tuossa 30 metrin päässä niin oli ihan hyvätkin karkelat. Olisiko ne ollut jopa 3 metsoa ihan niin kuin läjässä. Yhdet taisteluäänetkin kuulin, mutta sitä en nähnyt enkä sanonut videolle, mutta kyllä ne tuossa röyhtäilivät toisillensa ja ihan hyvän malli. Koppeloita ei vieläkään. Eilen kun tänne kävelin illalla, niin näin tuolla kauempana tullessani koppelon, mutta ei tässä vielä soitimella havaintoja niistä. Varmaan nyt ihan hyvä tämä telttapaikka.
Taidan pitää ensi yökin tässä samassa paikassa. Jospa se ei sataisi näin paljon lunta. Tai ei pitäisi ainakaan luvannut, että sataisi kauheasti lunta ensi yönä. Voisi olla helpompaa. Saattaisi metsotkin aikaisemmin jo aloittaa. Ne tosiaan siinä ennen 7 aloitti. Ei ne hirveän kauan sitten tuossa kerinyt taistella, kun yhtäkkiä sitten lähtivät lentoon. Olisikohan ollut vartin yli 7. Lähtivät kaikki metsot tästä lentoon. Veikkaisin, että joku pikkupeto tai haukka. Ajattelin käyttää se kierroksen tekee, jos löytyisi jälkiä jotain, että mikä ne ajoi lentoon. Ei näkynyt jälkiä. Aika hankala, kun tätä lunta tulee koko ajan. Niin jos on vaikka kettu mennyt, niin se on jo peittänyt jäljet. Sen verran pienet, mistä jäänyt tähän vähäiseen lumeen. Mutta joku ne laittoi liikkeelle ja sen jälkeen ei tähän palannutkaan. Että nyt on 1,5 tuntia odotellut tässä, mutta ei minkäänlaista merkkiä. Niin täältä voi lähteä sitten kotia kohti. Mukava oli kyllä seuralla. Aika erinäköinen oli tämä aamu kuin eilisaamu. Eilen aamuna hienosti aurinko paistoi ja kuutamo yö oli eilen ja nyt sitten tämmönen takatalvi. Mutta aivan mukava aamu. Yllättävän hyvää sointia, vaikka näin kylmän kelin teki ja lunta satelee. Ihan hauska tämmöisessä siikkelissä noita kuvailla ja seurailla. Huomenna tuun taas uudestaan, tai illalla telttaa ja huomenna taas uusi aamu kuvailla. Katsotaan mitä tapahtuu.